Joo, eli tosiaan kiitos munkin puolesta mahdollisuudesta tulla tänne kertomaan ja esittelemään näitä mun tutkimustuloksia. Olen lastenpsykiatria erikoistuva lääkäri ja tohtorikoulutettava Turun yliopiston lääketieteellisestä tiedekunnasta ja teen tosiaan väitöskirjaani tästä THL maahanmuuttajien terveys- ja hyvinvointihankkeen eli Maamun tutkimusaineistosta ja aiheena niin on näiden venäläis-somalilais- ja kurditaustaisten henkilöiden päihteiden käyttö ja sitä selittävät tekijät ja kerron nyt tosiaan pääpiirteissään tästä tutkimuksesta. Mulla ei ole mitään sidonnaisuuksia, mutta haluaisin kiittää rahoittajatahoja, niin Alkoholitutkimussäätiötä ja Juho Vainion säätiötä. Eli tosiaan maahanmuuttajataustaisten henkilöiden, ulkomaalaistaustaisten henkilöiden päihteiden käytöstä on edelleenkin etenkin tämmöisessä eurooppalaisessa kontekstissa rajallisesti tietoa saatavilla ja erityisesti kurditaustaisista hyvin vähän. Tämmöisiä Maamun kaltaisia tutkimuksia, missä maahanmuuttaja olisi tutkittu väestöryhmittäin syntymämaan tai äidinkielen mukaan, on myös todella vähän ja tämä onkin siinä mielessä niin kuin ainutlaatuinen tutkimusaineisto, että päästään tutkimaan väestö. Että päästään tutkimaan väestöpohjaisesti ja tekemään vertailua sitten yleisväestöön. Tämä väestöpohjaisuus on siinä mielessä tärkeää, että ulkomaalaistaustaiset eivät ole yksi yhtenäinen ryhmä. Ja siellä on sitten suuriakin kulttuurisia eroja ja erityisesti näissä päihdekäytön kysymyksissä se voi olennaisesti näyttäytyä. Alkoholin käytöstä Euroopassa on jonkin verran sellaisia tuloksia, että ei-eurooppalaistaustaisten maahanmuuttajien keskuudessa se olisi vähäisempää kuin yleisväestössä. Tupakoinnin osalta tulokset on ristiriitaisia. Muutamien tutkimusten perusteella vaikuttaa siltä, että lähtömaa ja sen kulttuurin lisäksi näiden ulkomaalaistaustaisten henkilöiden päihteiden käyttötapoihin saattaa vaikuttaa myös sopeutuminen uuteen kulttuuriin, maassaoloaika, koulutustaso ja erilaiset tällaiset sosioekonomiset tilannetta kuvaavat tekijät sekä mielenterveysongelmat ja syrjintäkokemukset. Ja aivan hiljattain on julkaistu tämä suomalainen kouluterveyskyselyn tulokset ja siellä sitten nähtiin, että päivittäinen tupakointi, huumekokeilut ja humalajuominen oli yleisempiä ulkomaalaistaustaisten kuin suomalaisten nuorten keskuudessa. Tässä on näitä mun väitöskirjatutkimuksen tavoitteita ja tässä esityksessä tosiaan keskityn esittelemään näitä päihdekäytön prevalenssia, yleisyyttä ja yhteyksiä sitten sosioekonomisiin tekijöihin ja mielenterveysoireisiin. Eli tutkimusaineistona tosiaan tämä Maamu-tutkimuksen aineisto, joka on tämmöinen laaja terveystarkastus- ja haastatteluaineisto. Se on kerätty 2010-2012, eli esimerkiksi tämä vuonna 2015 tullut suurempi määrä turvapaikanhakijoita ei ole mukana tässä meidän aineistossa. Ja tutkimuksessa otettiin 1000 henkilöotos 6 eri kaupungista Suomesta, että voi ajatella, että tämä on niin kuin kansallisesti yleistettävää tietoa sitten. Venäläistausta määriteltiin siten, että henkilön syntymämaa oli Venäjä tai entinen Neuvostoliitto ja äidinkieli Suomi tai Venäjä. Eli tässä saattaa olla mukana inkeriläisiä paluumuuttajia. Somalialaistausta oli määritelty siten, että syntymämaa oli Somalia ja kurditausta siten, että syntymämaa oli Irak tai Iran ja äidinkieli kurdinkieli. Ja tämä yleisväestön verrokkiryhmä on poimittu Terveys 2011 tutkimuksesta. Ja tosiaan me ollaan tarkasteltu jokaista väestöryhmää erikseen ja verrataan heitä sitten yleisväestöön ja mahdollisuus tähän vertailuun on kansainvälisestikin yksi meidän vahvuuksista. Tässä on vielä tarkemmin tämä aineisto, eli nämä mun käyttämät muuttujat ovat pääasiallisesti täältä haastattelusta ja sitten täältä terveystarkastuksen puolelta ainoastaan näitä mielenterveysoireita kuvaava HSCL-25. Oireluettelodata. Haastattelussa sitten kartoitettiin laajasti erilaisia tällaisia taustatekijöitä ja sitten myöskin tämä päihteiden käyttö oli osana sitä. Eli alkoholin käyttöä mitattiin tällä Audit-C-kysymyssarjalla, josta me oltiin erityisen kiinnostuneet humalajuomisesta. Sitten
päivittäinen tupakointi, aikaisempi tupakointi ja käytettyjen tupakkatuotteiden määrä kartoitettiin sekä myöskin kannabiksen ja muiden huumeiden käyttö koko elinaikana sekä viimeisen vuoden aikana. Tässä lakanassa on nyt esitelty nämä meidän käyttämät taustatekijät ja olennaista tässä nyt on huomata se, että nämä ryhmät, kaikki nämä väestöryhmät eroavat keskenään ja nämä ulkomaalaistaustaiset ryhmät eroavat yleisväestöstä. Eli tosiaan taustatekijöinä tarkasteltiin ikää, sukupuolta, siviilisäätyä, koulutustasoa, työllisyystilannetta, omaa arviota taloudellisesta pärjäämisestä, sitä minkä ikäisenä on muuttanut Suomeen alaikäisenä vai täysikäisenä, asumisen kestoa Suomessa, omaa arvio kielitaidosta ja sitten tässä on lisäksi esitetty prevalenssit näistä mielenterveysoireista tällä porukalla, jotka ovat vastanneet päihdekysymyksiin. No sitten mennään tarkemmin tähän alkoholin käyttöön. Eli tässä on kuvattuna alkoholin käytön useus, eli vastaukset siihen kysymykseen, miten usein käytät alkoholia. Nämä on prosenttiosuuksia ja oranssilla nähdään ei lainkaan alkoholia käyttävät, sinisellä sitten ne, jotka käyttää harvemmin kuin viikoittain ja keltaisella viikoittain tai useammin alkoholia käyttävät. Ja nähdään ensinnäkin se, että somalialaistaustaisista henkilöistä suurin osa on ilmoittanut, että ei käytä lainkaan alkoholia. Ja heidät on sen takia jätetty näistä tarkemmista alkoholianalyyseistä pois. Lisäksi nähdään, että kun katsotaan kurditaustaisia... Sä välissä saako näitä twiitata? Itse asiassa mielellään ei, koska nämä on vielä julkaisemattomia tutkimustuloksia. Et ei suoraan näitä graafeja tai kuvia niistä. Joo. Niin, eli lisäksi sitten kun katsotaan kurditaustaisia henkilöitä ja yleisväestöä, niin havaitaan, että miesten ja naisten välillä on merkitsevät erot. Sitten on tarkasteltu tarkemmin tätä humalahakusta alkoholin käyttöä, eli niiden osuutta, jotka juovat yli 6 annosta kerralla. Jälleen oranssilla on merkattu ne, jotka ei juo lainkaan alkoholia. Sitten sinisellä nähdään ne, jotka kyllä juovat alkoholia, mutta ilmoittavat itse, että eivät ole viimeisen vuoden aikana käyttäneet yli 6 annosta kerrallaan. Eli ne ei ole tätä humalahakusta juomista. Ja sitten keltaisella nähdään kuukausittain tai harvemmin käyttävät ja vihreällä sitten viikoittain tai useammin humalajuovat. Ja tässä nähdään nyt, että se humalahakunen alkoholin käyttö on harvinaisempaa kaikissa maahanmuuttajaryhmissä yleisväestöön verrattuna. Ja lisäksi nähdään se, että kaikissa ryhmissä, joissa alkoholia käytetään, eli käytännössä kaikissa muissa paitsi somalialaistaustaisissa, niin miesten ja naisten välillä on merkitsevät erot. No sitten haluttiin tarkastella sitä, että miten nämä erilaiset sosioekonomiset taustatekijät on yhteydessä humalajuomiseen näillä eri ryhmillä. Ja tässä nähdään nyt tämmöisen logistisen regressioanalyysin tuloksia, eli katsotaan näitä OR-lukuja, jotka semmoisella epäsuoralla tavalla kuvaa riskiä. Ja merkitsevät löydökset on merkattu tuolla keltaisella korostusvärillä. Ensinnäkin nähdään, että nämä yhteydet on eri ryhmillä erilaiset ja sitten myöskin ryhmän sisällä niin miesten ja naisten välillä erilaiset. Mutta yleisesti nähdään trendinä tuolla, että nuoremmilla ikäryhmillä tämä vetosuhde, riskisuhde humalahakuiseen juomiseen on suurempi. Sitten kun katsotaan tarkemmin venäläistaustaisia, niin miehillä heikompi taloudellinen tilanne oli yhteydessä humalajuomiseen. Naisilla pidempi Suomessaolon aika. Kurditaustaisilla henkilöillä, kaikilla, tämä työttömänä oleminen kuvautui tällaisena ikään kuin suojaavana tekijänä humalajuomiselta. Ja naisilla sitten sen lisäksi kokonaan työelämän ulkopuolella oleminen, matalampi koulutustaso ja vähäisempi kielitaito oli tällaisia suojaavia tekijöitä. Ja yksin asuminen lisäsi humalajuomisen riskiä. Sitten siirrytään tähän päivittäiseen tupakointiin. Eli tässä on nyt tosiaan näiden päivittäin tupakoivien osuudet prosentteina ja nähdään, että päivittäinen tupakointi on venäläis- ja kurditaustaisilla miehillä yleisempää kuin koko väestön miehillä. Ja lisäksi nähdään, että kaikissa ryhmissä sukupuolten välillä on merkitsevät erot.
sitten kun katsotaan tarkemmin näitä taustatekijöitä päivittäisen tupakoinnin osalta, niin nähdään, että lähes kaikissa ryhmissä tällaiset sosioekonomiset tekijät on yhteydessä siihen päivittäiseen tupakointiin. Siviilisääty, koulutustaso, työllisyystilanne ja kielitaito. Venäläistaustaisten ryhmässä miehillä päivittäinen tupakointi oli yhteydessä vanhempaan ikään, yksin asumiseen, matalampaan koulutustasoon ja vähäisempään kielitaitoon. Naisilla ainoastaan tähän pidempään asumisaikaa Suomessa, samaten kuin humalajuominenkin oli yhteydessä tähän. Somalialaistaustaisilla miehillä päivittäinen tupakointi oli yhteydessä yksin asumiseen, matalampaan koulutustasoon, heikompaan taloudelliseen tilanteeseen ja pidempään asumisaikaa Suomessa. Kurditaustaisista miehistä, heillä myöskin tämä päivittäinen tupakointi oli yhteydessä näihin tämmöistä heikompaa sosioekonomista tilannetta ja sopeutumista kuvaaviin mittareihin. Ja naisilla sitten taas puolestaan ainoastaan vanhempi ikä lisäsi tätä päivittäisen tupakoinnin vedonlyöntisuhdetta ja työelämän ulkopuolella oleminen ja vähäisempi kielitaito vähensivät tätä päivittäisen tupakoinnin riskiä. Sitten katsoin tätä kannabiksen käyttöä. Eli tässä on tosiaan esitetty prevalenssit tästä elinaikaisesta kannabiksen käytöstä, eli vastaukset kysymykseen, että kokoskaan elämäsi aikana käyttänyt kannabista. Somalialaistaustaiset eivät raportoineet juuri lainkaan tätä kannabiksen käyttöä, ja sen takia heillä on nolla tässä kuvaajassa, ja koko väestön tietoja ei ollut saatavilla tästä. Mutta nähdään, että venäläistaustaisilla se kannabiksen käyttö on yleisempää kuin kurditaustaisilla, ja tässäkin on nämä sukupuolten väliset erot merkitsevät. Tässä vielä näistä yhteyksistä näihin taustatekijöihin. Kurditaustaisilla näitä yhteyksiä ei löytynyt. Venäläistaustaisilla sitten oli yhteys ikään ja pidempään asumisaikaa Suomessa sekä alaikäisenä Suomeen tulemisessa. No sitten me haluttiin tarkastella näiden sosioekonomisten tekijöiden lisäksi myös mielenterveysoireiden yhteyttä tähän päihdekäyttöön. Ja tässä nyt vielä kertauksena siitä ensimmäisestä taulukosta nähdään siis se, että kurditaustaiset ylipäätään he raportoivat enemmän näitä mielenterveysoireita kuin yleisväestö. Tässä kuvaajassa nähdään nyt sitten näiden mielenterveys- eli masennusahdistuneisuusoireiden yleisyys prosenttiosuuksina niillä henkilöillä, jotka on ilmoittaneet humalahakusta alkoholin käyttöä, päivittäistupakointia tai sitten tätä kannabiksen käyttöä. Ja väestöryhmät on tässä merkitty näillä eri väreillä. Huomio tässä kuvaajassa mun mielestä ainakin kiinnittyy tähän kurditaustasten harmaisiin palkkeihin. Eli he raportoivat merkittävästi enemmän mielenterveysoireita kuin yleisväestö. Ja käytännössä tämä siis tarkoittaisi tämän meidän tutkimuksen perusteella sitä, että noin joka kolmannella kurditaustaisella, jotka käyttää mitään päihteitä, niin on kliinisesti merkittäviä mielenterveysoireita. Sitten me tarkasteltiin erikseen vielä näitä itsetuhoisia ajatuksia yhtenä kysymyksenä siitä HSCL-25-lomakkeesta. Ja sieltä sitten nousi esiin se, että kurditaustaisilla nämä itsetuhoiset ajatukset oli yhteydessä humalajuomiseen ja kannabiksen käyttöön, venäläistaustaisilla ainoastaan tähän elinaikaiseen kannabiksen käyttöön ja sitten yleisväestöllä päivittäiseen tupakointiin. Sitten haluttiin vastata siihen kysymykseen, että selittyvätkö nämä yhteydet mielenterveysoireiden ja päihdekäytön välillä näillä sosioekonomisilla taustatekijöillä. Ja sen takia tehtiin tällaisia monimuuttuja malleja, eli niiden avulla ollaan käytännössä päästy pois sulkemaan näiden sosioekonomisten tekijöiden vaikutus. Ja tässä nähdään nyt se, että kurditaustaisilla nämä mielenterveysoireet olivat selvästi yhteydessä kaikkiin näiden tutkittujen päihteiden käyttöön. Joo, eli lisäsi sen päihdekäytön riskisuhdetta.
Sitten yhteenvetona tosiaan alkoholin käyttö ja humalahakuinen juominen olivat harvinaisempia kaikissa ulkomaalaistaustaisissa ryhmissä tähän suomalaiseen yleisväestöön verrattuna. Ja tämä on linjassa aiempien Euroopassa tehtyjen tutkimushavaintojen kanssa. Mutta kiinnostavaa on se, että nämä tuoreet kouluterveyskyselyn löydökset on ihan päinvastaisia. Tupakointi oli venäläis- ja kurditaustaisilla miehillä yleisempää kuin yleisväestössä. Ja miehillä tämä tupakointi oli yhteydessä heikompaa sosioekonomista asemaa kuvaaviin tekijöihin. Venäläistaustaisilla nämä päihdeprevalenssit oli ylipäätään pienempiä kuin mitä me oltiin odotettu sen perusteella, että mitä sieltä Venäjältä on raportoitu. Ollaan pohdittu, että liittyykö se kenties jonkinlaiseen aliraportointiin vai kenties sitten siihen, että venäläistaustaisten otos oli keskimäärin korkeammin koulutettu esimerkiksi kuin yleisväestö, vai että eroavatko nämä venäläistaustaiset, jotka Suomessa asuvat terveystottumuksilta asti jotenkin näistä henkilöistä, jotka asuvat siellä Venäjällä. Sitten sukupuolten välillä oli merkittävät erot päihdekäytössä kaikissa ryhmissä, voimakkaimmin ehkä kurditaustaisten ryhmässä. Mielenkiintoisesti siellä esimerkiksi naisilla tämmöistä huonompaa sosioekonomista tilannetta ja heikompaa sopeutumista kuvaavat tekijät vähensivät päivittäisen tupakoinnin riskiä, ja miehillä tilanne sitten taas oli päinvastoin. Ja sitten näitä mielenterveysoireiden ja päihdekäytön yhteyksiä tarkastellessa nämä kurditaustaiset nousi esiin tällaisena erityisenä riskiryhmänä. Haluan mainita muutamia tällaisia olennaisia rajoituksia, mitä tähän meidän tutkimukseen liittyy. Eli huolimatta siitä, että oli aika hyvä osallistumisprosentti, niin vastausmäärät, eli nämä ääniluvut oli ajoittain pieniä näiden päihdekysymysten osalta, että täytyy olla varovainen, kun näitä tutkimustuloksia tulkitaan ja odottaa vielä lisätietoa Suomesta ja maailmalta. Ja sitten tosiaan tämä kadon vaikutus voi näissä päihdeasioissa olla merkittävä, eli on todennäköistä mahdollista, että ne, kenellä eniten ongelmia on ollut, niin ei ole tähän tutkimukseen sitten osallistuneet, ja sitten on täytyy ottaa huomioon se, että kenties ei ole vastattu ihan todenmukaisesti kaikkiin näihin päihteiden käyttöön kartoittaviin kysymyksiin. Toki se yleensä on niin päin, että vähemmän raportoidaan kuin mitä todellisuudessa käytetään. Oliko se? Joo, ja vielä sitten ihan lopuksi, että niin kuin mä aiemmin mainitsin, ne kurditaustaiset vaikuttaa olevan tämmöinen erityinen riskiryhmä, ja voi herää sellainen kysymys, että miten heidät sitten meidän terveydenhuollossa tavoitetaan. Ja mun mielestä nämä meidän tulokset nyt kertoo ainakin siitä, että terveydenhuollossa ja miksei siellä sosiaalihuollossa, kun kohdataan ulkomaalaistaustaisia henkilöitä, niin sen lähtömaan ja sen oletetun kulttuurin perusteella ei voi tehdä mitään oletuksia siitä päihteiden käytöstä. Että siitä pitäisi ihan yhtä lailla kysyä kaikilta henkilöiltä. Ja sitten herää kysymys siitä, että tarvitaanko jotain erityisiä kulttuurispesifisiä tai sensitiivisiä interventioita sitten eri ryhmille. Joo. Kiitoksia puheenvuorosta ja odotan mielenkiinnolla kommentteja ja kysymyksiä. Kiitos Essi, ja tätä esitystä on lupautunut kommentoimaan Basse Ali Ehyt ry:n Onni-hankkeesta. Ole hyvä, tuu mikrofonin äärelle, niin saadaan se tuonne videostriimiinkin tämä kommentti. Ihan vapaasti, mihin vaan. Joo, kunhan puhut mikrofoniin. Saas mennä piiloon. Siellä kuvataan, niin näin, siinä on hyvä. Ensinnäkin kiitän. Tämä oli ihan mun mielestä ihan hyvä tutkimus, ja yhdyn aika moneenkin tässä. Erityisesti mua kiinnosti jollain tavalla tämmöinen uskonnon rooli tässä, joka varsinkin tässä somaliyhteisössä ja myös kurdin yhteisössä varmaan jollain tavalla on yksi semmoinen iso sillä tavalla suojaava tekijä. Mutta aika sillä lailla, että kyllä näissä meidän Onni-hankkeessa niin nämä asiat olivat samanlaisia sillä tavalla. Eli ne oli sillä tavalla, että kotoutuminen on yksi semmoinen tekijä jollain tavalla, joka nähdäänkin, että saa käyttää alkoholia ja sillä tavalla. Ja hyvinkin muistan itsekin, kun lähdin tätä hanketta viemään eteenpäin, niin ensimmäinen asia oli se, että onko tämä semmoinen hanke, missä halutaan käyttääkin päihteet. Vaikka me tehtiin semmoista ennaltaehkäisevää tehtiin, niin tämä oli yksi sillä tavalla, mikä nousi esille. Ja muuta, mitä jollain tavalla nousi esillekin, on se, että joten kun kysytään heiltä, niin onko kannabista tai muuta käyttöä ollut, niin harva kyllä myöntää. Ja se johtuu siitäkin, että jollain tavalla yhteisön parissa
avainhenkilöt jollain tavalla, jotka muokkaa näitä asenteita ja normeja, niin jollain tavalla ne pelkää, ne jotenkin yhteiskunnasta heitetään sillä tavalla pihalle, niin tämäkin voi olla yksi sellainen syy, että miksi ei uskallata vastata sillä tavalla jollain tavalla totta tai siihen asiaan. Ja jotenkin en ollut sillä tavalla kurdien parissa ollut paljonkaan, ja niihin mä en voi sillä tavalla ottaa isoja, tai sillä tavalla kantaa voi ottaa, mutta varsinkin venäjänkieliset ja somalitaustat on mulla ollut vähän lähempänä, ja somalitaustan kannalta niin tässä puuttui sillä tavalla vähän nuorten osuus, eli tämä tutkimushan oli, se ikähaarukka oli 18-64, onko se 64 se, jollain tavalla se ikähaarukka tässä, niin jollain tavalla siinä on vähän ollut, pikkasen ollut vähän sillä tavalla tämä, varsinkin tämä kannabiskäyttö on aika suuri, jo varmasti tässä Auran sairaalassakin on pari kertaa käynyt, niin kyllä siinä on niitä somalitaustaisia nuoria. Ne on ylipäätään kyllä miehiä sillä tavalla, tai nuoria miehiä sillä tavalla, mutta siinä on myös sillä tavalla naisiakin löytyy siellä. Mutta mun mielestä tämä tupakka, mä tässä otan esille vain näitä kohtia, niin tämä tupakka on mun mielestä ainakin tässä maahanmuuttajien savuton verkostossa oli kyllä ollut iso sillä tavalla sanottu ääneenkin, että kurditaustaisen tupakan käyttö on aika semmoinen hälyttävä, ja siihen pitäisi löytää jonkinlaisia toimenpiteitä. Ja sillä lailla, että kyllä tämä on ollut sillä tavalla mun mielestä ihan oikea sillä tavalla tehty tutkimusta, ja siinä on ollut semmoisia ihan asiaakin lähinnä vaan, että miten saadaan sillä tavalla vähempi, isompi jollain tavalla ryhmä, josta voi saada enemmän asioita. Ja varsinkin tämä kotoutuminen on mulle hyvin tärkeä asia, että onko nämä suojatekijät hyvä vielä suojata eteenpäin, tai siellä antaa enemmän semmoista suojaavia tekijöitä, ja mitkä asiat sun mielestä kysymyksenä, niin mitkä asiat voisi sillä tavalla olla hyviäkin semmoisia tekijöitä, mitkä sitten suojaa näitä. Kiitoksia. Aika hankala kysymys toi, että mitkä tekijät suojaa, mutta varmaan siihen jotenkin, siitä olisi mielenkiintoista keskustella tai saada jatkossa tietää lisää, että miten tavallaan, kun meillä on tämä meidän koste- ja päihdekulttuuri, että miten sitä sopeutumista tänne voidaan edistää ilman, että siihen sitten liittyisi niin paljon sitä päihdekäyttöä. Että varmastikin näillä kulttuurilla ja uskonnolla on merkittävä tämmöinen suojaava vaikutus, mutta toisaalta sitten herää huoli sitten heistä, ketkä käyttää päihteitä, he jää sitten, jääkö he näiden yhteisöjen ulkopuolelle, ja miten he sitten voi, ja miten heitä voidaan auttaa. Kiitos, ja mulla on tässä suunnitteilla pieni aloittelu ja kahvinhakutauko, 10 yli, siihen mennessä ehtii 1-2 kysymystä tai kommenttia esittää. Kiitos. Mä oon Niina Jalo Turun kaupungilta. Mä olisin ihan kiinnostunut siitä, että tuliko tutkimuksessa esiin muiden päihteiden käyttöä, esimerkiksi katin käyttöä tai amfetamiinin, metamfetamiinin käyttöä. Katin käyttöä tässä tutkimusaineistossa oli tarkoitus ilmeisesti kysyä, mutta sitten siinä kenttävaiheessa siitä oli ollut jotain hämminkiä, ja sen takia meillä ei ole dataa siitä, että kuinka yleistä katin käyttö on. Että se on tosi harmi. Muiden päihteiden käytöstä on kysytty vaan sellaisella tasolla, että kannabista ja sitten sen jälkeen, että muita huumeita. Eli tarkemmin näitä tietoja ei ole. Mutta nekin, ketkä olivat ilmoittaneet kannabiksen käyttöön, niiden määrät olivat varsin pieniä ja sitten muita huumeita vielä pienempiä, että puhutaan vain muutamista henkilöistä. Eli tässä varmastikaan ne henkilöt, kenellä on isoimpia ongelmia, niin ei ole mukana tai eivät ole ainakaan kertoneet sitten. Ja täällä Elina. Kiitos tosi mielenkiintoisesta esityksestä. Niin tämä on enemmänkin kommentti, mutta tuossa tuli myös tuo puheeksotto esille sulla lopussa, niin minun vaan pakko sanoa mun oman tutkimuksen näkökulmasta, toi uskonnon vaikutus puheeksottoon on myös sellainen, mitä kannattaa miettiä, että mun omassa tutkimuksessa tuli tosi vahvasti esiin se, että monet sosiaalityöntekijät koki hankalaksi kysyä tällaisilta asiakkailta alkoholin käytöstä, joilla ikään kuin on selvää se, että heidän uskontonsa kieltää alkoholin käytöä, että miten tavallaan sen asian ottaa esiin asiakkaiden kanssa, niin se voi olla kiinnostava juttu. Kiitos tosi paljon.
Kiitoksia ja kuten todettu, niin pidetään nyt pikku tauko, 5 minuuttia, ehdottomasti 5 minuuttia varttia yli takas.